Ai että. Moro moro. Mä kokeilen nyt kuvata tällaisen vlogityylisen videon, missä mä nopeasti selitän, että mitä ajatuksia mulla on. Mä oon tosiaan nyt ollut työharjoittelussa Savon aalloilla Kuopiossa ja radiotoimittajan ammattia harjoittelen. Oon tykännyt ihan sikana. Vihdoin omalla alalla. Mä oon siis entinen putkari, eli putkimies ja ne hommat sitten rupes kypsyttää, niin päätin lähteä tavoittelemaan unelmiani, mikä on nimenomaan toi radiotoimittaja. Mä oon asunut Leppävirralla sen aikaa. Ja tää on nyt 5 viikkoa jatkunut. Mä oon 5 viikkoa asunut täällä. Ja oon tykännyt. Leppävirta on siisti paikka. Meillä on mökki myös täällä. Vähän tuolla muualla, mutta nyt on täällä keskusta-alueella asunut. Täällä keskustalla. Keskellä mettä. No niin. Mut kuitenkin. Ja mä oon ajatellut, että mä rupeisin tekemään vähän enemmän tällaisia vlogityylisiä videoita. Ei nyt ihan tällaisia vlogeja kuin tämä. Mutta vlogeja kuitenkin eri aiheista. Autovideot pysyy. Pitää se musta väyrysmersu katsastaa. Siitä tulee ainakin videosarjaa myöhemmin. Sitten sitä täytyy vähän hitsailla ja laitella lokaria tai pakoputkea ja sun muuta juttuja. Joku siellä koliseekin keulassa. Siitä saadaan jonkunnäköinen saaga. Sitten kesämersu pitäisi katsastaa. No siinä ei tule varmaan mitään sen kummempia ole. Vähän harmittaa, en kerennyt talvella tehdä yhtään mitään siihen, nimittäin mä kävin koulussa joka arkipäivä ja sitten mä tein vielä 30 tuntia viikossa töitä koulun ohella. Arki meni vähän silleen, että mä lähdin 8 aikoihin kouluun ja olin sitten 10:30 aikaa illalla kotona, kun tulin töistä. Et siinä ei paljon kerennyt ja ne kaikki vapaapäivät, mitä käytti, niin joko lepäsi tai teki jotain muita pakollisia juttuja tai sitten korjasi tuota väyrystä. Niitä, mitä olette nähnyt videoita. Ja oikeastaan tallilla ihan hirveästi kerennyt ole. Mutta ei se mitään. Kyllä ne kerkee kesällä laittaa. Ainoa vain, että mä ostin moottoripyörän. Ja se on siellä mun kotipaikassa Etelä-Suomessa. 1,5 viikkoa niin mä lähden täältä kotiin, jolla mä voin kuvaa esittelyvideo siitä. Ja sit mun pitäisi hommaa uusi GoPro, niin voisin kuvata ajovideoitakin. Tää GoPro, millä mä nyt kuvaan, niin on koulun GoPro, niin se on vähän huono sen puoleen. Mut joo, prätkän näette sitten muutaman viikon sisään, luulisin. Aika kova polte, jos päästä jo ajelee. Kyllä mä nyt onneksi parina päivänä sillä kerkesinkin käydä ajamassa, mutta semmoista 600 kilsaa vähän reilu tuli ajettua 2 arkipäivän sisällä. Sattui olemaan semmosia päiviä, että ei ollut töitä, niin sit koulun jälkeen lähti ajelemaan kaverinkaan. Mä oon tän Leppävirralla ollessani kuvannut sellaista vähän niinku Leppävirran kiertely kautta esittelyvideo, missä mä käyn eri paikoissa ja katsellaan niitä sitten yhdessä. Se tulee myös jossain vaiheessa, kunhan saa editoitua. Siinä on aika paljon editoimista vielä. Just kävin äsken kuvaamassa sitä ja näin, että kyllä tässä prokkiksi riittää. Tänään oli muuten vuoden ensimmäinen hellepäivä, ainakin täällä. Ja vitsi, tää kevät on siistiä aikaa. Tästä kyllä nauttii. Tai tää alkukesä. Mä en tiedä, skipattiinko tässä vähän niinku kevät kokonaan, kun lehdetkin aukes puuhun silleen niinku tän päivän aikana. Yhdessä päivässä suurin piirtein mä voin näyttää, että tässä on. Tässä nyt tietenkään ei sit oo niitä lehtiä kauheasti.
No, mut monessa paikassa alkoi vihertää yhden päivän aikana. Ja vitsi, tää on hienon näköistä kyllä. Hienon näköistä ja huomaa kesä alkamassa, kun hämähäkiseititkin menee naamalle täällä mettäpolulla kävellessä. Mä kyllä nautin tästä alkukesästä tosi paljon. Tässä nyt näkee vähän. Nää on tullut suurin piirtein tämän päivän aikana. Kaikki. Ja tietysti jotain pientä oli jo eilen. Eilenkin oli se 20 lämpötila, mutta ei nyt ollut ihan näin lämmin kuin tänään. Tänään on ollut melkein 26. Aivan mahtava. Siis vitsi, aivan mahtava. Mut hei, tää oli tämmönen pieni päivittelyvideo vaan, kun on viimeisestä videosta aika kauan kulunut aikaa, niin nyt tiedätte sitten vähän mikä täällä on homman nimi ja mitä tekeillä. Et video on kyllä tulossa ja ideoita on paljon, mutta nyt loppuu tuo koulu ja työkombo, että alkaa pelkkä työ, niin on vähän enemmän aikaa. Pystyy tehdä videoita. Mulla on ideoita kuitenkin jonkun verran ja tekeilläänkin jo yksi isompi video, niin kyllä se siitä. Pikkuhiljaa. Kesä on vasta edessä ja kesällähän sitä pääsee laittaa kunnolla videoita purkkiin. Eipä mitään. Kiitos kun katsoit tän ja pysyhän kanavalla. Moro!